Tässä on keula ylös. Sitten minäkin tästä nostaa. Pusku täällä muualta ei oikein voi. Öljypohjastakaan oikein voi. Moottori öljypohja on tuossa. Toki siitäkään uskalla nostaa kyllä. Mitenköhän paljon tähän pitäisi näitä täkkiä olla. Yltäs tuo. Nyt ei tarvitse kyllä kun kevittää vaan. Kevitsakaan. Se alkaa siinä aika lähellä olla. Nyt. Tuosta. Ei tarvitse kun kevittää. Kevitsakaan. Tuosta. Katsotaan tuota. Kaikissa raktoreissa se pitäisi tuo, pitäisi saa se kevi. Se mennään tuonne tavallaan painon puolelle mennään sitten tuo rasva. Näin mä viime syksynä sillä rasvasin, mutta sillä on kyllä painon puolelle. En kyllä laittaa. En laittanut. Mä annan huolta ne, niin nyt se ainakin. Vitu romu saatana. Mä annoin tyhjäksi sillä. Perkele minä kun mä näin tyhjäksi. Tässä on paskaa lisätä öljyä. Voi vittu näitä saatanoita. Siinä ei auta kuin rassomaan perreikki. Pitäis tuohon lisätä sitä öljyä saatana. Tässä on se tuluppa, johon lisätään öljy. Perkeleissä. Osso sekki nyt keljuja. Nääkin roppain tässä vähän. Hyvä aika tässä nyt keljuja. Niinhän se pitää. Oikein. No, nyt on oikein. Oikein. Perkele. Minä en lähde sitten auki. Just nyt on se meissel, joka tasakärkimeissel on nyt hävinnyt. Minäpäs hämpin yksin tein. Hyvinkin vielä tarvitsen. Hyvinkin vielä tarvitsen. Tuolla alimpana. Ihan kaikista alimpana. Mitä voi olla? Tuleehan tänne. Jopas tämäkin nyt keksi. Konsti, jotta siinä lisätään vähän öljyä. Tuossa olisi vähän sen tätä välttäne saada.
No, katsotaanpas nyt. Kahleittamaa. Menehän nyt vaan siitä, kun minä en ole pöylästä. Vaan siinä. No, eiku uusi esitys. Mitäs nyt tapahtuu? Tapahtuuko mitään? Tässä nostojakso kyllä 20 tonnin tunnettu. Onko se pitänyt? Ei perkele! Eläkä ei nosta! Perkele! Se ei ole ilmassa. Vitu romu! Paskakasa saatana. On vielä lisääntä. Pitääkö se olla ojennettuna kyrven, jotta se... Lissehän vielä muutama tuhat. Mitenkä paljon tähän tulee yhden sallista hydrauliöljyä, semmonen kun pitää paskaa lyödä. Mikä on? Ja tulla on vittu vaikka tämän kanssa. Varkin kanssa tästä hommasta. Toisaan tulla on vittu vaikka. Yleensä se tämmöseksi männä, se nähdä värkkiin kanssa männä. Lissehän vielä öljyvää kelleen. Onpas tähän nyt 10 000 litraa. Räiliö arullinen kelleen, se on öljyvä. Ja nyt on ihmeisen onnettu. Pitun turroa, missä männö on tämä aika. Pörkele. Tyhjissä, onko tässä vielä? Vähän voisi vielä sinne. Eipä nyt ole taas näin monimutkaista, nyt on ollut ihan äskettäin tämä homma. On tyhjä. Tätä, minä opan tätä. Tämä tuli tuohon vuortin siihen jarrusysteemiin piti lisätä. Tätä nyt ei tarvitse ennen vuortin lisätä. Pannaan nyt tätä. Eikä helvetin paljon sen pitää. Perleikkä mennästä. No elää nyt perkele! Mitenkä helvetin paljon tätä pitää? Pello. Saatana! Kohta pello koko paska. Perkele vittu. Nyt mä 12 tonnin tunki. 12 tonni. Pitäisikö mä ottaa tuolta puuilossa ja on sitä IKH-lakin, niin parinkymmenen tonnin tunki. Tätä tuli ainakin täyttä. Pörkele. Joko se nyt ruppee nostaa? Tietysti ei nosta sinne, tuli liikkoa sitä värkkiä. En nosta.
Jep, nostamataan vielä. Minnekä se tulppa hävisi? Tuolle. Se ei tee sit tuomane, kun se on tuota... Se on tuota... Noo! Öljyvän helvetistin nyt siihen. No, ei kun kokkeile. Laskettuko tämä nyt alas sitten? En laske, minä alas. Tässä on aina liian täyteen kuin kelee. Perkelee. Voi vittu, on monimutkaista saatana. Pyhä sylvi perkele. Nyt se on tietysti liian täynnä saatana sitten. Mikä helvetin suunta me tänne? Se paskatunkki veti kokonaan, te lopetti homma. Mä osta eka lasken nyt ennäköinen. Perkele nämä. Mennään sen samusta taistelua perkele. Älä mene sinne päin. Vittu. Semmosta taistelua näihin kanssa saatan ohi, että niin piti jo pois öljyvä jo laskee saatanaa. Ja mikä vittu se sen pukken saatana. Voi jumala tuo. Mikä sulle nyt? En nosta mojaa kuule. Ei. Nyt sen pitäisi olla tyhjä. Nyt se lähti nostamaan. No kokeile. Ei kun kokeile. Tee paskan kanssa. Tässähän se aika männö aina turahdessa. Täkö puu ilossa, että tulla IKH:lla ja tulla 20 tonnin tunnikki. Mun 12 tonnin. Kyllä sen pitäisi sitten jaksottamaan nostaa. Traktori painaa kuin 5 tonnia. No. Ei varmasti, en nosta minä mitään nyt. Ei vittu tule, ei tule, en usko minä, ei, en nosta perkele. Perkeleen paskarottelo. Voi vittu näihin kanssa saatana. En varmasti en nosta en milliäkään nosta perkele. Se mennöi tähän saatana uskomattoman paljon sap aikoo näihin paskoin kanssa saatana. Kun ei passo nosto perkele. Minä en nosta perkele. Onko se viereen vai liian oikeeta öljyä vai mitä helvettiä se on? Kelle? Vittu näihin kanssa, että tää saa tapeella ehkä. Saat ehkä tapeella muuten perkele. Se ei nyt se pietoksen teki. En nosta minä. Perkele. Saatana. Mä taas voimataan etuaksi. Semmonen homma nyt. En nosta minä. En perkele. Ei se. Ja se heti kimppuu niinku takaisin työntää. Mikä pillukarva sulle tuli? Saatanan paskalle. Mikä sulle nyt tuli? Nyt se tässä nostaa. Annapa sulla raktorin pane, niin ei varmasti värkki.
saatanan värkki. Ei tarve kun noin pitää, niin ei nosta. Voi vittu näitä roppeluita, saatana. Ei tule, ei jumalauta mitään näin kanssa. Saatana uskomattoman pajossa aikoo näin kanssa tappelumman. Pöhkele. Saatanalle. Nyt perkele nyt. Onko se liian ohutta tuo öljy vai liian paksu vai liian sopiva vai mitä vittua se on? No. Annapas 5V30 siihen. Tämä on moottoriöljy. Taiko se kellelle nyt liian paksua vai liian ohutta vai? Annapas tämän kerran ja katsotaan mitä tapahtuu. Jo nyt on päin. Tältä illalta rasvoamata. Perkeleessä. Olisin tuon etuakselin laittanut. Tärkeet. Et laita perkele. Helsingit kiertelet ehtimässä tunkkia saada. Varmasti. Minnekin toinen rukkanen käsäänsä. Mikä vittu sulle tuli? Tällä ilmoo vai mitä saatana? Se toi. En varmasti pumppu pörkele, minä en pumppu saatana. Onko siinä ilmoa saatanassa? Vituuttamaan vähän. Pikkuhiljaa ruppee vituuttamaan näihin rottelohen kanssa tappeen. Perkele. No jo nyt on saatana. Se onko se tekkö kerran, niin minä kun tiin kerran. Tulupan niistä, et ennen ikinä ennen sitä, et selvi. Mitä tiellä? Onko siellä nyt ilmoa vai mikä pasko vai mitä siellä? Perkele. Se on se tekkö näyttää, että en perkele. Vai ei kuule, ei rasvata mitään. Vittuilla. Niin. Mukavasti. Tyhjennä sen tuohon. Onko ilmaa vai paskoa vai pillua vai mikään? Arvoisen mänkin, mä arvoin nyt äkkiä tuossa, ihmettelin kun tuomen jo hyvähdit tuo kun nostit tuossa, että ei tämä nyt ei ole oikein ennen tämmönen, jotta nyt tuota nostaa ihan, että et naa yhtä. Tämäkään pitäisi mitään auttaa, ei sillä nyt ilmoakaan ole ilmat tullut sitä pohjaa. En pello, en saatana pello. Jo nyt on ihme, sanon minä. Värkki nyt ei pello perkele. Nyt se kyllä jämäköitä. Ja nostako? Ei se nosta. Käillä saa painoa vastaan, ei nosta. Se tuli punttu paskaksi tämä. Paskarot. Vittu, paska rottelo. No on perkele, minkälainen rottelo ostoo just silloin.
ei kuule. Ei sitä niin vaan kuule tehdä. Ei, kyllä sitä näytetään. Kaiken minä näytän. Pannapa vähän öljyvää sinne. Nyt siellä. Näytän kyllä nyt vähän, että nyt. Nyt on kuule vittuilu vaan. Rrkele. Se nostaa. Kun nyt päätöksen teki, niin minä. Joo, se nostaa. Vaikka perkele kientä sittu mitenkään, niin se ei. Kyllä se tuon männä. Mikä vittu sitä riippu? Joo, se on paskana. Se muuttu paskaksi, sepu. Perkele! No on helvetti! Tiepäs mitä se mennä semmoseksi naimiseksi näihin vehkeihin kanssa sitten. Nyt on öljyvää, pitäis olla. Nosta en. En senttijäkkä en nosta. Paska. En nosta en miltijäkkä. Saatana vaikka itki. En nosta perkele. Ei se oo. Se on se käsi. Joo, se on paskana. Tämä on paskana. Tämä on paskana. Muuttu paskakse. Se muuttu paskaksi. No oppa saatana vielä sitten, perkele. Kun ei passo noston, oltava siellä sitten. Vaikka kun paska. Loppu siihen sen tunkin kato. Olisin tuon etu tuon pian, niin koko pitää saatana kuupin jo lähteä uomuselle. Saatana mulkku pystyssä, perkele. Nyt on öljyä joka kohdassa. Rotteloihin kanssa. Saatana kävisi tuon. Vittu, vittu puhainen, karvoinen on. Laa! Eipäkään sen tunkin kanssa. Se oli sen tunkin. Sen tunkin loppu oli se. Varmasti en pello perkele. Saatanan seiväs. Se oli sitä myöten selvä se. Oli rasvattu se etuakseli. Saatan. Rottelon kanssa. Olokkaan saatana. Ei kerran. Kun ei kerran, niin ei. Tän kahtos. Katon. No sais tuon saatanan ossana rasvattu. Mulla on sitten tuo hallitunkki, mutta se ei ole kuin tuota parin tonni, se ei kyllä kestä rakta. Saatanan paska. Tässä katso, onko mulla tuota vaihteistoöljyä. Jos tulisi lähetty, vaan huomaa, että minä tietysti huomioon, että rasvu on nuo, mutta olisi pessyt noita puita ajaa. Et saatanaa piäse, se näyttää kaikki. Tunkkikin keljuilu, jotta kyllä minäkin vähän tässä nyt omaan. Näytän vähän sen tässä sitä, kun mulla on miten paljon. Tuo on kyllä tossa aika paljon. Tuossakin on vaihteistoöljyä. Sitä on kyllä. Mutta rasvata en sua nyt. Kävis pyörähtäessä ottais tuon tunkin. Kun on 20 tonnin tunkin. Pullotunkin saatana. Silloin saisi tuon keulan ylöm. Sen saa rasvattua etuakseliin ja nokka pitää kahta uomuselle.